No kato. Anna mä sanon. Mitä sä teet? Mä moluskat. Muskat minkä? Sonnetti. Mä moluskat. Niin, no vittu mä haluan muskaa ton. Mä olin niinku ihan, että... No enkä... Sen No niin, siinä, mutta hei, muskaa silleen nätisti se, että se... No en mä siihen musta. Elä! Ota tämmönen alle. Se on tosta Ota hyvä. alle. Joo, ja tonne. Ei lennä pahaa. Nytkö sä otat johonkin musiikkaan siinä? No esimerkiksi. Kertoo. Saako nähdä tänne sitten? Hyvää tuloa. Oi vittu!